Joskus tarvit, jos sinulla on monta tiedostoa ja haluaisit esimerkiksi lähettää ne sähköpostitse, jos sinulla on suuri määrä tiedostoja ja haluaisit lähettää niitä yhdessä tiedostossa, niin voit zipata niitä. Tämä tarkoittaa sitä, että ne sisällytetään toiseen tiedostoon. Vähän niin kuin laittaisi A4-arkkeja kirjekuoreeseen. Tämä tehdään näin, että valitaan kaikki tiedostot, oikea klikataan ja lähetetään kohteeseen pakattu kansio eli zip-tiedosto. Alkuperäiset tiedostot jäävät kansiosi ja tämän lisäksi on luotu zip-tiedosto, jonka sisällä kopio näistä tiedostosta sijaitsee. Jos kaksoisnapsautat, zip-tiedosto avautuu ja huomaat myös, että tämä käyttöliittymä muuttuu ja se ehdottaa ja tähän on tullut pura-vaihtoehto. Voit valita pura kaikki, koska et voi näitä tiedostoja käyttää sellaisenaan niin kauan kuin ovat tämän zip-tiedoston sisällä. Jos haluat purkaa kaikki, voit valita uuden kohteen, esimerkiksi työpöytä. Ja jos purkaan, ne kaikki tiedostot purkautuvat tänne.